Lähtö hyväksytään 5 Janis Joplin Boko kärkeen, kirjoituksen laukkaa 6 Tracker Knights, 2 No Wise on kakkosena, sen rinnalla 3 Newman Speed, 1 Raskolnikov ja sisärataa seuraavana, ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 7 Nenufar Noir tulee seuraavana, se on siis viidentenä tavoittaa kärkeä, sitten Ravirytm on löytänyt 6 Tracker Knights on jäänyt siitä 10 metriä, tämän takana 9 Call Me Jupi ja jälleen pari runsaat 10 rakoa 8 Mimosa Fortis. Taka suoraan mennään ja avauspuolikas numero 5 Janis Joplin Bogo aikaan 21,5. Puolitoista kerrosta matkaa maaliin ja 3 Newman Speed nyt vaatimaan kärkihevoselta vauhtia. 2 No Wise seuraa johtavaa. 1 Raskolnikov sisäradalla kolmantena, 4. 7 Nenufar Noir. Sitten pääporukkaan mukaan myös 6 Dragon Knights ja sen tuntumassa 9.3 Juppi. 8 Mimosa Fortis on jäänyt paljon muista. Kaarrutaan etusuoralle keskiviikon Toto 64 ravien toisessa lähdössä ja kärjessä on 5 Janis Joplin Boko rinnallaan 3 Newman Speed, 2 No Wise on johtavan takana ja 1000 metriä aikaan 20,5. Tasaista on menty, viimeinen kierros käynnistyy, 7 Nenufar Noir on toisessa ulkona, 3 pari 1 Raskolnikov, 6 Dragon Knights. Ja pääpurukassa sisärataa viimeisenä 9.3 Juppi, 8 Mimosa Fortis on jäänyt 30 metriä muista. Tallikaarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja koko matkan on johtanut 1 Janis Joplin Boko rinnallaan 3 Newman Speed, 2 No Wise jatkaa johtavan takana, 7 Nenufar Noir on toisessa ulkona, 1 Raskolnikov sisärataa kolmantena ja 6 Dragon Knights kolmas ulkona, pääpurukassa vielä mukana 9.3 Juppi. Takasuoraan mennään ja kolmas puolikas kärki kaksikolle aikaan 24,0. Se mentiin todella maltillisesti ja nyt 7 Nenufar Noir riskee toisesta ulkoa kirin kolmannelle. 3 Newman Speed ei toisella enää etene, näin kolmatta myös 6 Dragon Knights ja johtavan rinnalla on vaatimassa vauhtia 7 Nenufar Noir. 5 Janis Joplin Boko johtaa, 2 No Wise nostaa toisen parin ulos, kun 300 metriä matkaa maaliin, kolmatta tulee 6 Dragon Knights, 1 Raskolnikov tulee sisärataa sen sisäpuolella. Kaarrutaan loppusuoralle ja 5 Janis Joplin Boko on kärkipaikalla, 7 Nenufar Noir haastaa sitä hyvin ja loppusuoraan tullaan rinta rinnan tiukkaan vääntövoitosta tässä toisessa lähdössä, 9 Nenufar Noir saamassa yliotetta, mutta 5 Janis Joplin Boko vastaa sille hyvin ja vastaa maaliin saakka, 2.7 Nenufar Noir, 3.2 No Wise, tämä menee numero 5 Janis Joplin Boko. Viimeiset 500 metriä 14.0, siis Vemunda meter 14.0. Seuraavan lähdön kolme esittelyyn 10 minuuttia. Tio minuuttia, Tilly Filering, lop 3. Lähdön 2. Voittajaksi vahvistetaan numero 5 Janis Joplin Boko, 20.0 voittoaika.
etusuoralle. Esittäytymään saapuu lähdön kaksi voiton vienyt numero 5 Janis Joplin Boko. Boko Stables on Janis Joplin Bokon kasvattaja. Fire Talli omistaa ja Hannu Korpi valmentaa ja ohjasti voiton. 20-0 oli voittoaika. Ja tämä on Janis Joplin Bokolle uran ensimmäinen voitto. Lämpimät onnittelut. Ja uran ensimmäinen voitto tulee heti uran ensimmäiseen starttiin. Vielä kerran onnea. Ja sitten hyvä yleisö, katseita voittaja korokkeelle. Vaikka Toto 64 pelataankin, niin vielä yksi Toto 65 hevonen on palkitsematta. Joulukuun Vermon ja Ravinetin Toto 65 hevonen on Rokin Maxi. Rokin Maxi sai äänestyksessä 54 ääntä. BVT Angryman oli kakkonen ja Farsad Boko kolmas. Yhteensä ääni annettiin 225 kappaletta. Rokin Maxin kasvattaja on Tikku Talli. Tikku Talli yhdessä Markku Pasasen kanssa omistaa. Nyyti-Maria Timonen on valmentaja ja hoitaja. Ja Pertti Puikkonen ajoi joulukuun Toto 65 voiton tähtidivisioonassa itsenäisyyspäivän aattona. Oikein lämpimät onnittelut Rokin Maxille ja taustajoukoille. Äänestäjien kesken arvotut palkinnot voittivat Mia Asula, Marjo Kellomäki ja Juha Öman. Onnittelut myös arvonnassa voittaneille. Ennen kuin työt